Se on hello, rakkaat kanssakulkijat ja kanssaluojat. Tämä on ehkä yksi, saattaa olla itselleni vaikeimpia ja henkilökohtaisempia videoita, mitä nyt tuun julkaisemaan. Jos julkaisen, kyllä mä luulen, että mä julkaisen tämän, mutta lähdin nyt ainakin nauhoittamaan itselleni. Ja kuten teistä jokunen, joka on seurannut tätä mun matkaa, YouTube-matkaa, sitä on jo kohta 7-8 vuotta takana, niin erilaisin videoin ja teemoin ja näin poispäin. Ja tavallaan se kehityskaari näkyy mielestäni muun noissa YouTube-videoissa hyvin. Mutta tänään aiheena on tantra-matkani. Ja tantran maailmassa olemisesta mä oon tehnyt jo muutaman videon tonne. Ja viime viikko oli itselleni ehkä elämäni mullistavin, muuttavin, transformoimin. Ja mä olin tuolla Keski-Suomessa tällaisella VHT, Wild Heart Transformation Tantra retriitillä viikon. Ja mä yritän nyt kiteyttää, kristallisoida mun omaan matkani ja miten tärkeä niin kun kaikki oli. Ja puhun tällaisesta kundaliini-energian noususta. Ja mulle se ei sanana oikeastaan merkannut aikaisemmin yhtään mitään. Mä en ole jookannut. Jossain IG-tilillä on, että nyt mä aloitan jookaa. Ehkä mä jookasin joku 4-5 kertaa. Tein siis tällaista jotain feminiini-jookaa. Eli makasin käytännössä paikalla. Mutta mulla ei ole tästä kundalini-energiasta kauheasti mitään sellaista mielikuvaa. Eikä mä ole ikinä tavoitellut mitään sen tyyppistä tilaa. Eikä muutakaan. Ja en ole itseäni pitänyt mitenkään hyvin tällaisena niin kuin energeettisenä ihmisenä tai henkimaailmaan ihmisenä fokusoituneena. Mutta viime viikolla mä sain tästä niin kuin ihan älyttömän matkan tripin tähän kaikkeen, mistä äsken justiin sanoin. Ja vaikka tämä tantra-sanana varmasti herättää monessa sen, että se on jotain seksuaalisuuteen, ehkä joku kysyy aina, että onko se tantra tai joogaa, tai seksiä, niin mulle se on etenkin merkinnyt matkaa itseeni, omaan ihan ydin itseeni, tutustumista omaan kehooni, omaan haluuni ja sellaista niin kuin rajojen asettamista ja itseilmaisua. Eli hyvin vahvasti on fokusoitunut tällä puolen vuoden tantramatkalla niin juurikin näihin teemoihin. Ja sieltä sitten on noussut kyllä ihan uskomattomia asioita esiin, niin kuin ihan maailmankaikkeuden tasolla, mutta myös ihan tässä henkilökohtaisessa kehossani. Ja matka sinne, mulla oli sellainen, kun lähdin ajelemaan, ja vielä pari päivää aikaisemmin, niin vähän sellainen, että en haluaisi nyt kyllä lähteä, että mulla on paljon muuta tekemistä. Mua nyt ei kiinnosta tämä tantra tällä hetkellä, että haluaisin ennemmin niin olla vaan täällä maaseudun rauhassa ehkä yksikseni ja tehdä noita pihatöitä ja näin poispäin. Mutta mä tiedän aina, kun on sellaista mielellistä vastustusta, niin siellä on jotain takana, että minkä takia. Ja ehkä ei haluaisi, ja totta kai lähdin ajelemaan. Ja odotin sillain kuitenkin, että mitähän tämä nyt tulee, ja mielenkiinnolla, ja alkoikin sitten jo matkalla, parin tunnin matkalla, poimin ystävän kyytiin, ja siellä kutkuttelemaan, ja sieltä se sitten lähti, kun päästiin, ja se ilo, mitä mulla on ollut pitkään, on sellainen, että mä haluan elää niin kuin sellaisessa ilossa, lapsenomaisessa ilossa, ja elämä on oikeasti hauskaa, kiveä ja kevyttä, ja on jo sen 10 vuotta sitten asettanut tavoitteeksi, ja se alkaa pikkuhiljaa konkretisoitumaan omassa elämässä, ja kun mä pääsin sinne tantraan, leirikeskukseen metsän keskelle, niin mä huomasin heti, että musta tulee, kun pääsin sellaisen pikkulapsitasolle, että on vähän siistiä, täällä on miehiä ja naisia ja saamme olla ihan rauhassa ja niin kuin sellainen poissa maailmassa ja pitää vaan niin kuin hauskaa. Ja näähän tietenkin aina tapahtuu ilman päihteitä, mitä itse niin kuin suuresti arvostan, että mielestäni kun päihteillä pitää tehdä hauskaa, niin se ei ole oikeasti hauskaa. Niin arvostan sitä tässä tantramaailmassa, että missä ainakin piirissä mä oon, niin ne on aina päihteettömästi sitten tapahtuu. Ja
No siinä me tehdään tosi paljon, niin kuin tehtiin heti alusta asti, kehollisia meditaatioita, aktiivisia meditaatioita. Ja huomaan, että ne toimii itselleni huomattavasti paremmin ja syvemmin kuin pelkkä tällainen niin kuin istuva tai makaava meditaatio. Mä pääsen yhteyteen niissä tosi paljon niin kuin helpommin, nimenomaan kehoyhteyteen. Eli kun hengitetään vahvasti, tehdään tällaista pientä jotain niin kuin hyppytärinää ja käytetään vähän ääntä ja näin poispäin, niin pääsen siihen niin kuin johonkin tosiaan kehollisiin tuntemuksiin niin kuin paremmin ja syvemmin kiinni, on sen huomannut. Mutta ne onhan tosi rankkoja. Ja ensimmäiset päivät, niin mulla oli niin kuin äänipainoksissa, mun kehon joka lihas oli tosi kipeä. Ja mä sitten miehelle sanoinkin, että me ollaan niin kuin täällä jossain sport bootcampillä, että tuntuu, että tosi niin kuin keho alkaa jo olla parin päivän jälkeen niin kuin väsynyt. Mutta se on toisaalta ihan hyvä, että se keho väsyy. Silloin väsyy myös mieli, jolloin ne suojamekanismit laskee. Ja tämän on itse kokenut tosi tärkeäksi asiaksi myös. Ja tietenkin siellä uni jää vähän lyhyiksi, kun tulee huonekavereiden kanssa juteltua myöhään yöhön ja sitten herättyä taas aamulla. Ja itsellä oli kyllä sellainen, että olin energiaa ja virtaa täynnä kyllä ja sellaista elämän halua. Vaikkakin tehtiin tosi vaikeita, itselleni henkilökohtaisesti vaikeita asioita. No tällainen nyt yleis niin kuin höpinä koko viikosta. Siellä tapahtui paljon paljon erilaisia harjoitteita, asioita ja mielestäni mikä tässä tantramatkasta on tehnyt niin kuin sellaisia ikimuistoisia ja todella niin kuin tärkeän on se, että sä pääset omaa seksuaalisuuttasi ja kehoasi tutkimaan todella niin kuin sellaisessa turvallisessa ympäristössä. Eli meillä on alusta asti sanottu, että kunnioita omasi kehoa, laita rajat, jos et halua jotain tehdä, ja kaikki on sellaista konsensuaalista, eli me laitetaan, jos on joku harjoitus, niin siihen laitetaan rajat ja niin kuin näin poispäin, niin se on todella mahtavaa, että sellaista niin kuin pääsee turvallisessa ympäristössä oikeasti tekemään. Ja tässä vaiheessa vielä sanon, että kun uskon siihen sellaiseen johdatukseen, niin tämä oli, kun en pidä itsensä niin kuin tällaisena tantrisena, tantrikana ihmisenä, mitä sen ikinä kellekään tarkoittaa, tuun hyvin erilaisesta maailmasta, niin tämä oli sellainen yksi suurimpia niin kuin, että johdatuksen, että mä tiedän, että just tämä on se, minkä takia mä olen täällä, ja pääsen kehollistamaan niin kuin sielun ja hengen, esoterian, mielen tähän kaikkeen niin kuin kehoon. Et mun se keho on tuntunut aina, se on ollut mun suurin haaste koko tässä elämässä, ja jos noita videoita katsoo taaksepäin, niin siellä on itsellä tysyömisairio taustaa ja on rankaistust urheilun treenin kautta ihan älyttömästi omaa kehoa, on tunnesyömistä ja on aina sitä itse inhoa omaa kehoa kohtaan ollut aina lapsuudesta saakka. Ja nyt tämän tantramatkan ympärillä me vietettiin siellä tosi paljon niin kuin myös, tai sai niin kuin itse ilmaista, että jos sä haluat mennä hampaat pesemään alasti, se on täysin niin kuin ok. Eli se alastomuuden tapu jää pois, ja mä pääsen, kun mä, että okei, nyt mä huittaa syyä tässä rinnat paljaana, niin se on tosi mahtavaa. Se on jotenkin itselleni tosi vapauttavaa, ja mä muistin taas, että lapsenahan se on tällaista. Ja niin, nämä on niitä sellaisia asioita, mitä sitten ei välttämättä ihan tuolla niin kuin normimaailmassa pääse kokemaan. Ja jos tämä tantramatka kiinnostaa, niin sitten voit vaikka kysellä muuta lisää tietoa Elina Ojaniemi IG-kanavalta esimerkiksi. Siellä olen somessa tällä hetkellä. No niin, mutta mennään nyt tähän. Ehkä tämä oli tällaista pintahöpötystä, mikä itselleni on ehkä helppoa, niin kun, että pystyn juttelemaan, että mitä siellä tapahtuu ja tällaista. Mutta sitten se henkilökohtainen matka, joka oikeasti kosketti mua niin kun todella, todella syvältä, niin tulee ehkä tässä. Ja tämä on sellainen, että en mielelläni julkaisisi näin henkilökohtaista matkaa, mutta mä luulen, että tästä saattaa olla jollekin apuja ja apua sitten omalla matkallaan, niin sen sitten jaan tähän. Eli mun lapsuus ei välttämättä ole ollut aina kaikkein helpoin. Siellä on väkivaltaa, alkoholismia, mielenterveysongelmia ja näin poispäin. Ja
on joutunut ehkä kasvamaankin jopa kovissa olosuhteissa osittain, mutta on ollut kuitenkin sitä yhteisöllistä ja isovanhempia sun muuta ympärillä, niin en ehkä sillain kuitenkaan haastavimmissa. Mutta mulla on aina tuntunut, että joku niin kuin pieni osa itsessä, mä oon tehnyt pitkään tästä henkisen kasvun matkaa, mutta joku pieni osa itsessä on niin kuin, jonkun alla piilossa, ja mä en löydä sitä osaa itsessäni, vaikka mä teen paljon harjoituksia ja meen sellaisella niin kuin tunnetyöskentelyjutulla eteenpäin elämääni. Ja nyt sitten laitoinkin intentioksi, että se tuli aika lailla siinä yhtäkkiä hetkessä, että kun ensimmäisenä päivänä purettiin ja tehtiin piirityöskentelyä, sanon, että mun intentio tälle viikolle on, että löydän, vapautan niitä syviä juurihaavoja, mitä mulla on. Ja mä olin siinä hetkessä, kun sanat tuli ulos itsestäni, niin vähän ihmeissäni, että mitäköhän tämä nyt tarkoittikaan sitten. Mutta antauduin taas prosessille, että tarkoitti se mitä tahansa, niin se on hyvä. Ja tehtiin keskiviikkona sitten tällaista vahvaa vihatyöskentelyä. Mun keho oli siinä vaiheessa jo ääni mennyt ja oli tosi niin kuin, kivulias. Ja mä ajattelin, että mä en nyt jaksa tähän harjoitukseen kauheasti eforttia laittaa. Mutta kun ne on kehollisia harjoituksia, niin mä yhtäkkiä huomaan, että mä oonkin täysillä siinä mukana hakkaamassa tyynyä ja se sellainen joku syvä raivo ottaa niin kuin kehossa vallan ja sellainen turhautuminen, raivo, viha. Ja sieltä alta sitten tulee tällainen syvä itku. Ja mä koen olevani sellaisessa hyvin haavoittuvaisessa paikassa siinä tilassa. Se oli aika niin kuin lyhyt harjoituksia, 10-15 minuuttia meni siinä yhteensä. Ja kun mä oon siinä syvässä haavoittuvuuden tilassa, niin mulla on tapana, mä en ikinä oikeastaan ole uskaltanut näyttää omia syviä tunteitani, tällaisia herkkyyden tunteita, että mä niin kuin itkisin, koska mä olen pelännyt, niin kuin, että mua satutetaan jollakin tavalla. Ja aina kun on vaikeita tunteita, niin mulla on tapana ollut vetäytyä, lähteä pois metsään ja on niin, kuin niin sanotusti yksin ne käsitellyt. Ja nyt kun mä ollaan tässä ryhmänä, ja tämä harjoitus on loppu ja mä siinä itken ja on tosi sellaista todella niin kuin hauraassa jossain tilassa. Niin sitten sen harjoituksen jälkeen sanotaan, että tehdäänpä tällainen kannatteluharjoitus, eli valitaan parit. Ja sitten, että toinen ekaksi kannattelee ja halaa sitä toista ja sitten vaihdetaan niin kuin, päikseen parit. Ja no itselleni tulee sellainen ihan todella pakokauhun tunne, että miten täältä pääsee karkuun johonkin äkkiä ovista pois. Että mä en pysty siihen, että mua tässä tilassa joku koskee, ja saati sitten, että mun pitäisi johonkin koskea, että se ei niinku onnistu, ja mä oon lähdössä jo pois, jolloin siinä pieni hetki tulee itselleni, ja mä saan tilaa joka jollekin pienelle äänelle, että Elina, nyt on valinnan paikka, lähdetkö sä karkuun vai jäätkö? Ja siinä hetkessä mä päätän jäädä, ja se on ehkä elämäni tärkeimpiä päätöksiä, että mä jään siihen. Ja sieltä sitten tuleekin yksi ihminen ja kysyy sitten, että ootko mun pari. Ja mä mielu huutaa, että nyt vielä pääset karkuun, mutta sitten mä samalla tiedän, että joo, mä antaudun tälle. Ja se on todella kaunis kokemus siinä mielessä, että molemmat itketään siinä kannattelussa kumminkin päin. Ja se on jotenkin syvä niin kuin, se kokemus itselle siitä, että sä voit tosi rikkinäisenä luottaa, että joku kannattelee, ja sitten toisaalta, että vaikka sä oot, sit mä ajattelin, kun mua oli kannateltu ekaksi, että niin kun, et mä en pysty, mulla ei voimavaroja yhtään, mutta sieltäkin se niin kun, tavallaan joku ääni tai voima sanoo, että hei, sussa on voimaa, kyllä sä pystyt siihen, ja sitten mä teen sen kannattelun myös, ja se, että pystyy siinä tilassa myös antamaan, niin se oli niin kuin itselle tosi merkittävä. Mutta tämä oli niin kuin sellaista alkusysäystä, uskon, yksi suurimpia alkusysäyksiä ja sitten seuraaville päiville, mitä lähti tapahtumaan. Ja kun me tehtiin joka aamu melkeinpä näitä tunnin aktiivimeditaatioita, ja meillä oli sitten seuraavana päivänä tällainen niin kuin sakra breathing, eli sakrojen hengitysharjoitustunnin. Ja mulla jäi oikeastaan torstaina se tähän kakkossakran alueelle koko se energia, kun se lähtee kiertämään, sillähän puhutaan tätä sakra-energiajärjestelmää, niin mä tunsin, että se jää koko ajan tähän kakkossakran alueelle, eli tällaisen hyvin tunnekeskukseen.
en ole mikään näisten sakrojen paras asiantuntija, mutta sen verran tiedän, että tässä kakkossakran alueella on meillä niin kuin tunnekeskus ja sinne patoutuu todella paljon kaiken näköistä. No se kummallisesti se energia pyöri siinä. Ei siinä mitään. Mä oon jo siinä vaiheessa itseni pien kanssa, että mun ei tarvitse niin kuin tehdä täydellisesti jotain harjoituksia ja muutenkaan niin kuin pakottaa yhtään mitään. Ja mä annoin niin kuin luvan sille energialle olla ja se tuntui tosi paljon vapautuvan sitten energiaa. Tuolla poika huutelee tuolla alakerrassa. Katsotaan, lähteekö hän. Hänen piti lähteä kaverilleen, mutta tuleeko takaisin. En tiedä, nyt ainakin kuuluisi, että lähtee. Okei, jatketaan vain. Ja se tuntui hyvältä siis olla pyöriä se energiatunti tässä kakkosakran alueella ja sieltä tuntui tosi paljon vapautumista niin kuin lantion alueella ylipäätänsä, joka tuntui tosi hyvältä, koska mulla on alaselkää leikattu ja tosi paljon tässä lantion alueella yleensä ollut haasteita myös kehollisesti. Ja sitten seuraavana päivänä me tehdäänkin aamulla tämä sakra breathing, eli sakrojen hengitysharjoitus parin kanssa. Ja mun ystäväni Tuula oli myös tällä retriitillä, ja hän sitten kysyi, että tehdäänkö yhdessä, ja se tuntui tosi hyvältä. Siinä oltiin selät vastakkain ne 2-15 minuuttia, sitten kasvotusten 15 minuuttia, ja sitten sylikkäin 15 minuuttia. En tiedä ihan tarkalleen aikoja, mutta anyway. Ja se on aika voimakas kokemus siinä, koska sä katsot siitä toista silmiä, se on koko ajan siinä, te hengitätte yhdessä, ja se energia kiertää. Ja sitten sillä viimeisellä kierroksella, kun me istutaan sylikkäin, niin lähtee tapahtumaan omassa. Eli mä näen sitä omaa jotain elämäntehtävää, se tietoisuus lähtee niin kuin jotenkin laajenemaan. Mä vähän sellaisen tilaa, että missähän mä nyt oon, että nyt on niin kuin paljon. Ja tässä sydänsakra-alueella tuntuu niin kuin tuli alkaa ja se tuntuu, että sydänsakra laajenee ihan älyntätä vauhtia. Ja sitten se tuli nousee ja yhtäkkiä se täällä yläsakrojen alueella kohtaa ilman kanssa. Ja siitä niin kuin lähtee ihan älytön sellainen kuin räjähdys, voima liikenteeseen. Ja silloin se tapahtuu niin kuin, että mitä tapahtuu. Ja se niin kuin kaikki maailman voima ja energia lähtee kiertämään. Mun naama on niin kuin tulessa ja mun niin kuin kädet on ihan niin kuin tulessa. Ja mä en pääse käsiä liikuttaa mihinkään, mä vaan hengitän. Ja mä oon jossain sellaisessa tilassa paikassa ajan ulkopuolella. Ja se on aika pelottavaakin, mutta sitten samalla mä tiedän, että tämä on jotain todella tärkeää ja todellista. Ja siinä on niinku hyvä, mulla tulee niinku itkua, mulla tulee naurua välillä, mulla tulee sellaista seksuaalista ehkä ääntelyä koen, että se on sellaista, ja se tulee vaan ja sä näet asioita, aikalinjat menee niinku, kaikki loksahtaa kohdalleen, sä näet omassa elämässä, sä näet muiden elämä, sä näet menneet elämät, sä näet kaiken. Ja samalla se energia ja voima on ihan älytön. Ja sitten mä menen maahan ja tuolla on ihan mahtavat ohjaajat tuolla paikan päällä. Ja tämä yksi ohjaaja Maria tulee aina niin kuin välillä katsoa mua silmiä ja se näkee, että mä oon paikalla, koska tuossa on vaarana myös, että sä niin kuin dissosioidut, eli lähdet periaatteessa pois siitä itse asiassa ulkopuolelle, mutta mulla on se kokemus, että mä pysyin siinä hyvin vahvasti mukana, mutta se oli mahtavaa, kun se toinen keho siinä maadotti ja oli tosi vahvasti läsnä. Ja Oliver. No niin. Se siellä juoksentelee. Ei se haittaa, kuulu enää. Mä en nyt jaksa näitä, tätäkään videota editoida sinänsä, niin haluan vaan ehkä itsellekin mahdollisesti tästä muiston. Mutta se kokemus siitä energiasta, joka on ihan ääretön, ja samalla mä näen sen myös sen kaiken varjon ja pahuuden, mitä täällä kaikkialla on. Ja sitten mä näen sen valon, rakkauden, myötätunnon ja armon. Armo on siinä tilassa hyvin vahvasti läsnä. Ja sieltä sitten myös lopussa tulee sellaiset liikutuksen kyyneleet, niin tunnen ja koen sellaisen vahvan niin kuin Jeesuksen energian. Ja se on läsnä ja se näyttää niin kuin tietää, pitää tilaa. Ja tavallaan sitten sen, että kun valo ja rakkaus on olemassa, se on jotenkin huvittavaa myös siinä hetkessä, että ei ole oikeastaan niin kuin pimeyttä, koska se valo on kaikki. Ja siinä hetkessä on hyvin autuas,
kun on tunni puolitoista mennyt ja niin kuin, tavallaan se on ekstaattinen se tila. Ja mä en ole itse sellainen kokenut ikinä mitenkään vahvasti niin kuin energiaa. Mutta tuo energia, mitä tuossa tuli, niin se oli niin kuin, sille ei löydy sanoja. Se on jotain sellaista niin kaunista, voimakasta, ja se on todellakin mussa se energia, mutta se on myös kaikkialla muualla. Ja sitten sen päivän, perjantai-aamupäivän jälkeen, niin olo olikin aika, se energia meni virtas mussa, se on aika voimakasta, ja se virtas tosi vahvasti mussa läpi koko päivän, ja olo oli vähän sellainen just all over the place, ja sitten myöskin sellainen, että on kuitenkin hyvin vahvasti kiinni jossain voimassa ja todellisessa. Ja onneksi siellä oli ihania naisia muun muassa, jotka sitten pystyi sanallistamaan mulle tätä kokemusta ja että mikä se oli mahdollisesti, koska tuo oli aika sellainen kokemus, että jos vaikka yksin tuollaista lähtee kokemaan eikä ole mitään niin kuin sanoja tai käsitteitä, mihin sen voi niin kuin liittää, niin se voisin kuvitella, että saattaisi, niin kuin, että mä oon tullut ihan hulluksi. Mä oon hullu, että viekää mut lääkärit tai jotkut. Mutta kun siinä sai sen tavallaan sen kokemuksen siitä, että mä oon, että on, no ehkä se parhaiten nyt kuvastaa se kundaliinienergian nousu ja avautuminen kruunusakrasta ja siihen liittyy sitten paljon. Hyvä, sitten se jatkui se homma. Se energia oli seuraavankin päivänä aika iso, se alkoi tuntua vähän holtittomalta, oli siinä välissä totta kai oli tapahtunut asioita, mutta pyrin nyt vähän tiivistämään, niin seuraavana päivänä onneksi pääsimme iltapäivällä luontoon katsomaan Suomen suurinta mäntyä. Ja kun mä pääsin sinne männyn läheisyyteen, niin mulla vaan lähti sydänsakra avautumaan ja taas tuli itku ja mä halaan sitä puuta. Ja se on niin kuin mä koen, mulle näytetään mä, niin kuin ne mielikuvat ja mä näen tosi paljon näkyjä. Ja niin kuin tiivistettynä mä näen, että taas tää on huvittavaa tää Jeesus-teema tässä. Niin Jeesus tulee, että mä näytän sulle tien. Että sä seuraat tätä, sulle on armolahja, tää annetaan nyt ja sulle näytetään tie. Ja niin kuin tavallaan, että sut siunataan nyt tälle tielle. Se oli hyvin, hyvin vahva tällainen henkinen initaatiokoen, pyhä rituaali, joka tapahtui tuolla täällä. Ja mä vaan nojaan sitä niin kuin suurta mäntyä ja se on todella kaunista, se on todella maadottomaa. Ja taas niin kuin lähtee niin kuin mä oon paljon jaloin maata vastaan, koska maadotus on tossa tosi tärkeää, mutta mä tunnen kuin jalkoihin lähtee se tulemaan sellainen älytön energia. Ja siinä menee sitten ja sen jälkeen onkin sellainen niin kuin todella niin kuin kehossa oleva olo. Että tuntuu, että on saanut sitä energiaa tosi niin kuin paljon, niin kuin, kun se on, oli vähän joka puolella, niin takaisin kehoon. Ja jotenkin sen jälkeen todella kiitollinen olo, että kiitos, että tie on näytetty, sitä on kannatellaan, sitä tuetaan ja sen tien tarkoitus on täydellinen totuus ja antautuminen tielle. Ehkä siihen lauantaipäivän siihen initaatioon tai siihen pyhään rituaaliin, missä mulle se tie osoitettiin ja se tuntui todella mahtavalta ja etuoikeutetulta ja kunnialta. Ja en todellaan tiedä, mihin se tie johtaa. No sitten illan harjoituksissa ja muutenkin olin jo aika väsynyt. Ja silloin olo oli autuas edelleenkin, mutta samalla myös ekstaattinen. Eli sitä jatkui jo toista päivää sitä sellaista jotain sanoin kuvaamatonta oloa. Ja ei siinä kaikki. Tuli sunnuntai eli viimeinen päivä. Ja sitten mä tiesin taas, että me tehdään tällainen kundaliini aktivointimeditaatio. Ja siinä vaiheessa mä olin sitten aamulla, että okei, että nyt elinautot ihan tosi rauhallisesti, keho on jo paljon tosi niin kuin kestänyt ja keho on niin kuin vahvasti jo niin kuin jotenkin prässätty ja tuntuu, että on tosi vahvasti itse olen jo kehossa ja tuntuu, että nyt ei ole mitään annettavaa, mutta halusin kuitenkin sen, että mä haluan tehdä sen. Ja sitten lähdin tosi hellästi omaa kehoani kuunnellen tekemään, hengittämään ja hytkymään siinä, hytkytään. Ja ei siinä todellakaan mennyt kauan, kun mä olin taas siinä poltteessa ja sydänsakra tuntui, että se avautuu taas. Ja pitelenkin siinä sydämessäni ja kättäni ja sitten yksi ohjaaja Kali tulee siihen kysymään taas, että Elina, ootko täällä ja sitten mä sanoin sille Kalille, että jää mun kanssa tähän, että niin kuin mä tarvin nyt
tähän jotain, että mä tarvin. Ja sitten yhtäkkiä se hän jää ja hän maadottaa tosi vahvasti. Hän on niin kuin hyvin vahvasti omassa voimassaan ja me katsotaan toisiamme silmiin. Ja yhtäkkiä mulle tulee sellainen niin kuin tunne tai sellainen, että mä haluan tuhota hänet. Ja sitten siinä sanallistan sen hänelle. Mulla on kurkussa hänen kädet ja sanon, että hei, että mulle tuli tänään näin. Ja Kali voimalla vie mut sillain voimakkaasti, mutta kevyesti seinän viereen. Ja siinä sitten on taas se voi käsissä kaikissa, siis mulla on kädet ihan tulessa. Mulla tulee sellainen, että mulla on sellainen energiapallo tässä, että jos mä heittäisin sen johonkin, mä tuhoisin koko maailma. Ja se, niin kuin se sisäinen sellainen peto, joku siellä niin kuin huutaa niin kuin ihan täysiä ja mä tuhoan teet kaikki. Mutta samalla joku pitää mua siinä seinää vasten. Se ei ole Kali, eli tämä fyysinen ihmisahmo tässä, vaan joku suuri voima. Ja mä en niinku pääse siitä mihinkään, mä oon seinää vasta ja mun kädet on niinku tulilieskoilla sidottu siihen ja se niinku tavallaan. Ja sitten sieltä tulee sanat, että otatko vastaan armon. Ja tämä on se hetki, kun sitten tiedostan, että antaudunko oikeasti tälle elämälle vai en, kysytään. Ja siinä hetkessä, kun mä oon siinä seinään vasta ja mä en pysty mielelläni tekemään yhtään mitään, niin sanon, että antaudun. Ja sit siellä tulee ihan älytön itku ja sanon niin kuin syvää maailmaa syvällevä itku. Ja ne kädet lähtee pikkuhiljaa niin kuin sulamaan niin sanotusti, eli se tunto lähtee ehkä palaamaan ja mä pystyn, tai se tuli lähtee pois käsistä, että kädet on niin kuin edelleenkin ihan tosi jäykät ja mä vaan niin kuin itken sitä seinää vasten ja sitten Kali taas herättelee ja tuo antaa vettä ja mä juon sitä. Ja tuntuu, että nyt ollaan edelleen, nyt ollaan niin kuin kesytetty joku todella suuri voima oma varjo sisällä. Että mä oon kattonut sitä silmästä silmää. Ja se kun on monesti ihan lapsuudesta asti tuntunut siltä, että sisällä on joku sellainen paha voima, että jos se ottaisi vallan, niin mitä tapahtui. Ja nyt kun sitä on kattonut silmästä silmään niin, ja voittanut sen niin sanotusti, ja tämä energia on tässä, niin se on jotenkin, oli se olotilaisen jälkeen taas sellainen hyvin ekstaattinen, autuas, tyhjä, mutta täysi, niin kuin sellainen todella raukea. Sitten meenkin siihen makaamaan ihan lattialle. Alkaa niin kuin tavallaan aina näissä aktiivissa meditaatioissa on se sellainen niin kuin integraatiovaihe ehkä, että voisi sanoa tällaiseksi, koska sitten mennään maahan makaamaan tai sitten ihan istutaan ja sitten sä vaan todistat niitä olotiloja, mitä sulla siinä hetkessä ilmenee ja sun kehossa. Ja tässä vaiheessa mä olin sillä tavalla, että silmät auki, yleensä mä tykkään niin kuin fiilistellä silmät kiinni omaan kehon sitä ja todistaa, mitä se tapahtuu, mutta jossain syystä mulla pysyy nyt niin kuin silmät auki. Ja mä aloin nähdä katon rajassa, että siellä tapahtuu, että siellä on sellainen musta pimeä voima, mua ei pelottanut se, mutta sitten se yhtäkkiä niin kuin lähtee katoaa ja sieltä takaa kömpii sellainen pieni tyttö, jolla on sellainen pieni ruskea nalle käsissä ja se kurkkaa sieltä ja kysyy, että lähtikö se peto jo? Ja tunnistan siis itseni. Ja se jännä, kun se tulee sellainen niin kuin ujo, herkkä, olento kävelee sieltä. Se puoli, mitä mä en itsessäni, mä en ole tunnistanut sitä maailman aikoihin. Ja se tulee sieltä hyvin vähän pelokkaasti, se katsoo mua. Ja sit mä vaan tiedän, mä otan sen syliin ja me itketään siinä yhdessä ja me ollaan niin kuin tuntuu, että se tavallaan se integraatio tapahtuu siinä hetkessä, se osa, pikkutytön osa tulee muhun itseen takaisin. Ja se on hyvin, hyvin niin kuin koskettava hetki. Ja hyvin, hyvin, hyvin voimaannuttava samalla. Ja muistan siinä hetkessä myös sen intention, jonka tein viikko sitten, että löydän sinne johonkin juuri haavaan. Ja käsitän, että siellä ollaan nyt. Eli se kaikki kosminen
ja kaikki yhdistyy siihen pieneen pieneen tähän ihmiselämään, mitä on, ja missä se pikkutyttö on ollut konkreettisesti, se vapautuu. Ja se on niin kuin siinä mielessä, että mä oon tehnyt tällaisia sisäinen lapsi meditaatioita jonkin verran, aika paljonkin. Ja mä oon monta kertaa päätynyt siihen tilanteen oman sisäisen lapseni kanssa, että se itkee holtittomasti, mä lohdutan sitä ja mä joudun sanomaan sille, että hei mä lähden, mutta mä tun takaisin. Että kyllä sä, niin kun, sä kestät, sä oot voimakas ja mä joudun jättää se, ei se jää itkien siihen. Eli se aina on jäänyt vähän jotenkin keskeneräiseksi sun muuta, mutta tällä kertaa se menikin maaliin asti. Ja se, jos joku nyt oli niin kuin mieletöntä tuossa koko prosessissa. Olen sitten tuossa paljon jo itkenyt ja se on jotain niin kuin sellaista sydäntä koskettavaa. Mä oon puhunut, mä tykkään sanallistaa asioita, mä oon ystävien kanssa puhunut ja kertonut ja se tavallaan se sydän on tällä hetkellä hyvin auki, mutta huomaan, että se ei enää herätä itsessäni sellaista liikutusta, koska se tuntuu jo niin kuin aika todelliselta se kaikki, mitä siihenkin sisäisen lapsen vapautumiseen, pikkutytön vapautumiseen sitten liittyy. Ja no sitten siinä käydään loppupiirit ja leiri on ohi. Ja nyt siitä muutama päivä myöhemmin musta tuntui, että mä halusin tulla tämän tarinan kertomaan tänne. Ja koko ton tapahtumaketjun jälkeen on ollut tosi syvä sisäinen rauha, on ollut tosi voimakas olo ja koko ajan tulee se, että ei tarvitse enää niin kuin omaa totuuttaan piilotella. Mä oon tarpeeksi vahva ihan missä tahansa seurassa kertomaan omat asiani tai mielipiteeni tai se sydämen asia. Ja sellainen rauhallisuus ja seksuaalienergian myös hyvin vahva vapautuminen. Se on mahtavaa. Niin sisällä kuplii sellainen ihana energeettinen värähtely koko ajan ja keho on sellaisessa tosi hyvässä tilassa ja rauhantilassa etenkin. Sellainen tietynlainen levottomuus on poistunut ja tunnen sen. Ja mitä tämä nyt sitten tarkoittaa käytännön tasolla, mä en todellakaan tiedä. Ja se on ihan hyvä, että mä tiedä. Ja se on vaan näin, että se tie näyttää. Ja mä tartun siihen, mitä se näyttää se tie. Ja tää on ihan supermahtavaa sitten, että mä voin luottaa vaan, että se näyttää juuri ne oikeat asiat, mitä mun tulee kohdata. Ja tossa nyt fiilistelen siinä mäntypuun imitaatio aikana. Mulla on ollut tuossa kohtaa Hyttynen. Yksi ohjaajista sanoi, että se näki sen siinä, kun istuin ja periaatteessa rukoilin ja olin siinä tietoisuuden tilassa, mutta mä en tuntenut fyysisesti, että siinä on niin kuin Hyttynen juuri kolmannen silmän kohdalla. Ja se sitten näkyy vielä tuossa, että aika kivasti. Se, mun mielestä se symboloi tämän kaiken. Eli All I See avautui hyvin, hyvin vahvasti myös. Ja että mä tunnen, niin kuin, että mä näen niin kuin asioita paljon paremmin myös siellä mikrotasolla, mitä aikaisemmin ei ole nähnyt. Eli se energeettinen värähtely. Eli mä just niin sanoin miehelle ja ystäville, että mulle ei kannata sitten millään tasolla enää niinku edes yrittää valehdella, koska mä tiedän. Mä vaan tiedän, milloin te ette puhu totta. Eli puhukaa niinku totta myös mulle ja mun seurassa. Vaikka se olisi kuinka inhottavaa, niinku te luulette, että se olisi inhottavaa mulle. Koska se totuus, se vapauttaa tätä yhteiskuntaa sitten äärettömästi. Jees, mutta tämä oli siis mun matka, kundaliini-energian vapautumismatka. Ehkä tälle jossain muissa perinteissä olisi myös jotain nimityksiä. Mä tiedän kristillisen perinteen ja Jeesuksen ilmestymisen ja armon. Se on tosi vahvasti ja mun mieleni vastustaa myös tietyllä tasolla tätä, koska mä en koe itseäni millään tasolla niin kuin uskonnolliseksi ihmiseksi. Mä koen, että mun ei tarvitse lukea Raamattua, mun ei tarvitse käydä kirkollisissa menoissa, että mä voin tuntea Jeesuksen Jumalan. Eli se ei liity Jeesuksen ilmestyminen, suuri mestari on aina Jeesus ollut itselleni, niin se ei liity mitenkään tällaisiin uskonnollisuuteen.
Eli mä voin toteuttaa ihan vielä vapaasti, ja se viesti tuli tosi vahvasti tältä Jeesukselta, että sä voit toteuttaa elämääsi juuri sillä tavalla, kun sun sydän haluaa, että mitä se tuo eteen. Eli mä en lähde millekään ihmeelliselle sellaiselle kieltämisen ja synnin tielle, että tämän kun teet, niin pääset taivaaseen ajatuksena. Se on mulle ihan, se ei ole mun tietoisuuskentässä näyttäydy ollenkaan tällaisena. Eli mulle taivas on jo tässä hetkessä ja ei ole mitään erillisyyttä. Eli on vaan ykseys, jossa me kaikki ollaan. Joten en ole siis lähdössä saarnaamaan Jeesuksesta enkä lähetystyöhön, vaan elän tässä omassa totuudessa ja voimassa. Että tällaisessa matkassa tuun varmasti päivittämään näitä vielä. Mulla on sellainen niin kuin ollut viimeisen vuoden, reilun vuoden, on ollut tosi omassa kuplassa elänyt muutenkin ja ei ole niin kuin tullut impulssia päivittää someakaan kauheasti eikä muutakaan. Teen sen aina silloin, kun siltä tuntuu. Mutta näiden videoiden ja tämän tantramatkan edes jollain tasolla sanallistaminen on ollut itselle tärkeää. Ja mä toivon, että sä saat tästä videosta ehkä jotain oivalluksia ja sille sun omalle matkalles. Ja tavallaan sen, että sitä voimaa, mikä sen heräämisen, kundalini-energian heräämisen myötä nousee, niin sitä ei tarvitse pelätä. Siellä myös varmaan meidän perinteessä tässä ylinen ja alinen kohtaa, ja ne on loppupeleissä ykseyttä, ja se pahuuskin on vaan tuolla sellainen pieni osa, koska kuitenkin se valo voittaa. Hyvä. Eli mä kiitän sua, jos jaksoit kuunnella ja saa kommentoida mun tuota sitten IG-hen tai sähköpostillakin voi laittaa, jos haluaa jotain kommentoida näihin juttuihin. Totta kai tässä YouTube-videon alla on myös kommenttikenttä, että jos haluat omia kokemuksiasi jakaa tämän asian tiimoilta, niin se olisi tosi mielenkiintoista ja haluaisin kuulla kyllä myös sun kokemuksia tästä samaisesta asiasta kyseisestä, koska se näyttäytyy aina vähän erilaisesti kaikille ihmisille tämä sitten. Mutta kiitän sua lämpimästi ja toivotan sulle ihanaa päivän jatkoa siellä missä ootkin. Se on moi!